Euroopan mestaruus. Ensimmäinen aikuisten loppukilpailu 22. Vuotelle hyppääjä. Riikasta. Jekaterini Stefanidi. Rio de Janeiron olympiavoittaja, Tokio nelonen, Lontoossa maailman mestaruus ja Roomassa EM2. Finaaliin ensimmäinen finaali. M-finaaleita toki löytyy. Nauttii tilanteesta. Täytyy siemaa. Free spins. Lisa McCartney. Ei pääsi kun pääsikin mukaan loppukilpailu, vaikka näytti todella huonolta, kun hän karsinnassa ei oikein onnistunut, mutta sittenkin mukana vaivoja kesän aikana kokenut hyppäin. Ilma murtataan myöten kannustukset. Katsomossa näkyy aika paljon suomalaisia, ehkä eniten Suomen lippuja tähän mennessä koko kilpailussa ja etenkin tuolla Seiväskaarteen. Voittajaehdokkaita Angelica Moser, sveitsiläinen ja tuore Euroopan mestari, ennätyskesä aikana noussut 4 kertaa. Nina Kennedy jakoi kullanne Budapestissa Katie Moonin kanssa kenraaliharjoituksessa 4.90. Tää taattelee hallitseva olympiavoittaja, maailmanmestari Katie Moon, 33-vuotiaan hyppääjä, jo näyttänyt taidot menestyksen. Esittely on takana. Sekin kesti kauan, niin tästä alkaa kilpailu. 30 päästä kenties olympiamitalistit ja voittajat selvillä. Ja siihen päälle tuo Jarno Koivusen mainitsema 1,5 tunnin lämmittely kilpailijoille. Pitkä ilta tulossa. Tässä on kaiken kaikkiaan alun perin 20 urheilijaa piti tulla loppukilpailuun. Mutta Adriani, se kuuluu, on jäänyt finaalista pois. Loukkaantumisen perusteella kuulemma. Voi tietää, että kreikkalainen kartoittaa Claudia Polanco ja olisi jäänytkin doping-testissä. Hän on finaaliin päässyt, nyt se on finaalista. Sekin on tarvita epäonnistumisen ja doping-epäselvyyksien jälkeen yksi pois ja toinen sitten jätti tulematta tähän finaaliin. Yksi kuitenkin mukana on ja kovin heistä. Stefani. Ja näin Peinado avaa kilpailun. Aloituskorkeus siis 4.40 ja tärkeitä juttuja, että menee ensimmäisellä yli, ei pudotuksia rasitteeksi. Sitten Peinaadolla pienee aika pitkä odotus, ja niin se pääsee seuraavaksi hyppää. Joo, kysy pitää olla evä.